tosiaan piti tulla, mutta valitettavasti hän on tänään vähän offlineina, joten te joudutte tyytymään nyt sitten minun. Slaidit on kyllä Stiinan tekemiä pitkälti. Mä oon lisännyt pieni pari pointtia sinne itse, mutta pääosin Stiinan ansiokasta työtä. Tosiaan mun nimi on Ville Tenhunen. Mä tuun tässä yhteydessä avoin tiede- ja tutkimushankkeen palvelutyöryhmän puheenjohtajan roolissa. Palkan mulle maksaa Helsingin yliopiston tietotekniikkakeskus ja siellä mä oon projektipäällikköä teen sitten tietotekniikkaa, mutta mä oon tutkimusdatan ja tähän avoimuuteen liittyviä asioiden kanssa siellä sitten tekemisissä enemmänkin. Esitys koskee avoimin tieteen palveluita, joita ATT-hankkeessa ja sitä edeltävissä hankkeessa, TTA:ssa ja TUTA-hankkeessakin on jo sitten laitettu liikkeelle ja toteutettu. Esityksen teemoina on se, että miksi näitä palveluita, mihin näitä palveluita tarjotaan ja muutama esimerkki siitä ja sitten vähän katsotaan, että mitä on siis tuloillaan tulossa seuraavaksi. Palveluiden hyödyntämisestä, eli mitä niin kuin iloa tämmöisistä kansallisista palveluista on. Nythän ATT tekee siis palveluita tutkijoille, tutkijoiden tuelle, tutkimuksen tuelle, aika pitkälle yliopistoille, tutkimuslaitoksille ja näin poispäin. Yksi semmoinen hyöty näistä palveluista on se, että saadaan näille tuotoksille pysyviä tunnisteita, niin tuossa Jyrkikin jo vähän viittasi noiden julkaisujen osalta. Toisaalta se, mikä on siis usein sen tutkimuksen yksi tämmöinen niin kuin sivujuone, on tämä tiedonhallinta. Harvempi tutkija nyt sitä tiedonhallintaa pääasiassa tekee, vaan hän tekee sitä omaa tutkimustaan, johon liittyy tämä tiedonhallinta, joten on järkevää, että sitä pyritään sitten kaikin mahdollisimmin keinoin sitten helpottamaan niin, että siinä yhdistyy sitten ne intressit, joita siihen tietoon sitten muilla mahdollisesti on tai sen avaamiseen liittyy. Tutkimuksen näkyvyys ja vaikuttavuus on luonnollisesti yksi asia, mikä tässä on niin kuin taustalla. Eli pyritään saamaan ne tutkimukset esille, niin ne paremmin löydettäviksi, saadaan niin kuin kasattua mahdollisesti niitä datoja paikkoihin, joista niitä muut saa niin kuin käyttöön ja joissa tutkijat voi jakaa niitä muille kollegoille. Ihan semmoinen IT-puolen käytännön esimerkki on se, että useimmissa tapauksissa, kun tutkijalla on dataa tai sitä on tulossa ensi vuonna tai kohta sitä tulee ihan hirveätä määrin, niin se kysymys on, että mihin mä voin laittaa niin, että mun kollegani Kanadassa tai jossain Koreassa tai jossain Brasiliassa pystyy käyttämään sitä. Ja tämä on siis hyvin niin kuin arkipäivää tämmöisen teknisen niin kuin ongelman ratkaiseminen. Se ei ole ihan niin simppeli, että laittakaa sinne jonnekin Facebookiin ja kyllä ne sieltä sitten. Se ei niin kuin datan kanssa pelaaminen ei toimi ihan näin. Se on vähän haasteellisempi. Mutta ATT-palveluiden kautta tätä pyritään ratkomaan. Me tuun niihin konkreettisiin palveluihin vähän myöhemmin. Avoin tutkimuskulttuuri on kovin olennainen asia. Yksi tämän ATT-hankkeen keskeisistä asioista on tämän tutkimuskulttuurin muokkaaminen silleen, että avoimuus olisi entistä itsestään selvempää ja entistä helpompaa. Jotkut tutkijat on joissain seminaareissa puhuneet siitä, kuinka niin kun tutkijat käyttää kauheasti aikaa ja energiaa siihen, että he pystyvät salaamaan oman työnsä, mikä on nyt siis tieteen tekemisen perusidean vastaistakin vähän. Siinä mielessä avoin tiedehän pyrkii takaisin tieteen tekemisen juurille, että se tieto saadaan avoimesti yhteiseen käyttöön. Tämä tutkimuskulttuuri tulee monennäköisissä yksityiskohdissa esiin ja siihen on tämmöisiä ihan inhimillisiä syitä. Me kilpaillaan samoista tutkimusrahoista ja tutkimusryhmät luonnollisesti ei halua niin kuin antaa sille kilpailijalle niin kuin liikaa ideoita ennen kuin se oma rahoitus on turvattu. Ehkä kilpaillaan viroista, ehkä jotkut siellä pelaa joku kateusefektikin jossain tilanteessa, kun ei ole aikaisemmassa viranhaussa saatu sitä proffan paikkaa, niin joku toinen sai. Kaikkea tämmöistä. Siellä on hyvin inhimillisiä asioita silloin, kun me puhutaan kulttuurista, niin siellä taustalla. Mutta se, että avoimuudesta on huomattavia hyötyjä ja siitä niin kun myös tutkimus ja sitten tietysti elinkeinoelämä ja kaikki muut niin kun hyötyy monessa suunnassa, niin sen takia tämän tutkimuskulttuurin ohjaaminen avoimuuden reitille, niin se on erittäinkin hyödyllistä. Mutta tämä ei ole mikään lyhyt tie niin kun arvota saattaa.
kulttuurit muuttuu tosi, tosi hitaasti. Yhteiskunnan tekeminä palveluna ATT-palvelut on tyypillisesti maksuttomia käyttäjille ja loppukäyttäjille. Se on tietysti niin kuin yksi sellainen etu silloin, kun näitä palveluita viedään tutkijoille, joilla usein on budjetit hyvin rajallisia, ja sitten jos joku palvelu on maksutonta, niin yleensä sitä nyt sitten halutaan käyttää ihan sen maksuttomuuden takia. Mahdollistaa avoimen lähdekoodin jatkokäytön. Tämä avoin lähdekoodi on monessa tämmöisessä palvelussa mukana, ja itse asiassa tuossa hetki sitten tuumailin, että avoimen lähdekoodin puolellahan tämä koodin jakaminen on, sit on jo pitkiä perinteitä. Linux on maailman yksi yleisimmistä käyttöjärjestelmistä palvelimissa, ja sen lähdekoodit ovat avoimia olleet jo pitkän aikaa, ja siellä niin kun se yhteisö pyörii ja kehittää koko ajan sitä systeemiä. Mitä datan ja tiedon ja tieteen puolella voidaan oppia näistä yhteisöllisistä menetelmistä, millä lähdekoodeja sitten jaetaan? Okei, niitä palveluita voidaan luokitella nyt tämmöisiin muutamiin luokkiin. Puhutaan säilyttämisestä, tunnisteista, kuvailusta, löydettävyydestä, jakamisesta ja julkaisemisesta, josta niin kuin tässä jo hieman on ollutkin puhetta. Ja muutama sana noista kategorioista. Eli säilyttämisestä puhutaan tietysti siitä, että ne on turvallisesti tallessa ne datat tai sitten metadatat tai muut vastaavat tiedot. Usein datan tallentamisessa, silloin kun puhutaan isommasta esimerkiksi big datasta, niin semmoinen haaste on sitten tämä elinkaaren hallinta, koska niin kun, ne laitteet ja järjestelmät, jotka pitää aina ostaa, niin niiden tyypillinen käyttöikä on 3-5 vuotta, maksimissaan 7, tänä päivänä saa jo 7 vuodelle tukea. Mutta sen datan elinkaari saattaa olla esimerkiksi lyhyen aikavälin 20 vuotta, keskipitkä 50 vuotta, ja sitten on niitä, jotka säilytetään tyyliin maailman tappiin asti. Eli ne aikaperspektiivit ja budjetit ei nyt tässä kohtaa kohtaa, niin tämä on tietysti semmoinen, missä yhteiskunta voi olla avuksi. Liittyy myös siihen se, että kun se tutkimus tehdään projektissa ja silloin projektilla on rahoitus sille tietylle määräajalle, niin mitä sille datalle sen jälkeen tapahtuu, kuka maksaa sen säilyttämisen sitten. Ja tähän on nyt sitten tämä tutkimusaineistojen pitkäaikaissaatavuuden takaaminen siihen ratkaisu tekeillä kansalliskirjaston projektissa. Ja se on pilotoinnissa tämän vuoden aikana. Esa-Pekka Keskitalo taitaa olla projektipäällikkö siinä. Tunnisteista pysyvät tunnisteet, niin sanotut PIDit näille tutkimusaineistoille ja julkaisuille. Ja siihen liittyy sitten olemassa olevien tunnisteiden tuki ja näiden tukien jakaminen. Tämmöinen tunniste vaatii oman arkkitehtuurinsa ja organisointinsa, että miten ne saadaan niihin aineistoihin kiinnitettyä ja kuinka pidetään huoli siitä, että ne on sitten uniikkeja ne tunnisteet. Ja se ei ole ihan niin yksinkertainen asia kuin tavallinen nörtti voisi ajatella. Tämä mahdollistaa sen, että ne aineistot on löydettävissä ja niihin voidaan linkittää varsin pysyvällä tavalla. Palveluista sitten, kuvailupalveluista, eli miten tämä aineistot pitää kuvailla. Eli jos meillä on vain dataa ja me laitetaan se jonnekin palvelimelle ja avataan se palvelinmaailman kaikkeudelle, niin ei se nyt oikeasti ole vielä avattu, koska siitä ei ole saatavilla tietoa, että kenen dataa se on, mitä dataa tämä on, missä muodossa se on ja niin edespäin. Ja jotta siitä voisi tulla semmoinen hyödynnettävä aineisto, niin silloin se täytyy jossain kohtaa kuvailla. Ja tähän on, tarvitaan siis yhteisiä tietomalleja, mutta sitten on tieteen alakohtaisia tietomalleja, joilla sitä kuvailua tehdään. Tässä on kansainvälistä yhteistyötä, tehdään paljon eri tieteenaloille ja esimerkiksi Research Data Alliancein piirissä ja näin poispäin. Tämä on iso duuni, tämä tietomallipuoli, koska siinä on, se on hyvin tärkeä, että se on hallittu se tietomalli, mutta samalla on hyvin paljon erilaisia intressejä siihen, mikä se on, minkälaisia se eri tieteenaloilla on. Ja nämä on asioita, jotka kehittyy hitaasti ja muuttuu hitaasti. Joten niihin kannattaa tehdä niin kuin huolellisesti. Jos tietomallien kohdalla tekee
leipoo sisään semmoisen ongelman, niin se ongelman poistaminen on isompi pitkän tien päässä. Siellä on sitten yhteisiä sanastoja ja aineiston kuratointia tulee palveluna sitten tässä kohtaa. Löydettävyys, eli millä tavalla se muut tutkijat löytää ne datat sitten ja aineistot ja julkaisut, niin se on tietysti iso kysymys. Se säästää tutkijoiden aikaa, jos löydettävyys on hoidettu hyvin ja aineistot löytyy helposti. Siihen etsimiseen ei kannata tuhrannut sitä aikaa. Ja aikahan on tutkijalle erittäin arvokasta. Luetteloita, indeksointeja, hakukoneita, hakupalveluita tuotetaan tässä asiassa. Nämä kuvailutiedot, niin niissä ATT-hankkeen osalta kohdalla suositus on se, että ne oikeudet luovutetaan CC0-lisenssille, joka tarkoittaa siis sitä, että kaikista immateriaalioikeuksista ja niiden liitännäisistä luovutaan. Eli mahdollisimman avoin lisenssointi tässä. Tämä Creative Commonsin lisenssi on tähän suositukseksi. Toki on niin, että tutkija itse päättää siitä, mitä käytetään. Jakaminen, sitten kun lähdetään jakamaan niitä aineistoja, niin ne käyttöoikeudet on isossa roolissa. Tutkija voi päättää, millä käyttöoikeuksilla sitä dataa jaetaan siihen, tai aineistoja jaetaan. Siihen liittyy tietysti nyt nämä salassapitoasiat ja esimerkiksi kysymys henkilötiedoista ja voiko sitä jakaa ja voiko niitä jakaa jollain suostumuksilla vai ilman ihan avoimena, niin tämän harkinnan tutkija itse joutuu tekemään loppujen lopuksi. Suosituslisenssointi on tässä kohtaa Creative Commons nimeä 4.0, joka on varsin avoin sekin, mutta siihen pitää sitten aina nimetä, kenen aineistot ne on ja näin poispäin. Aineistoja voi jakaa hakemuksesta tai vain siis tutkimuskäyttöön. Sille voi siis asettaa käyttöehtoja, vaikka se olisikin avoimesti jaossa. Julkaiseminen on, tästä olikin jo aavistuksen verran puhetta näistä julkaisuarkistoista aikaisemmin tuossa Jyrkin puheenvuorossa ja rinnakkaisversioina. Tämä rinnakkaisjulkaiseminen on tosiaan yksi niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, keskeinen keskustelun aihe näin aikoina tämän avoimen tieteen osalta. Pomppaan sen yli, koska siitä oli jo koko hyvä puheenvuoro. Tässä on nyt sitten olemassa olevia palveluita, joita tähän skeneen niin sanotusti liittyy. Ja siellä on siis kansainvälisiä datapankkeja, on kansallisia palveluita, sitten on tieteenalakohtaisia asioita ja sitten on tämmöisiä niin kuin rinnakkaisjulkaisemisen välineitä. Ja Zenodo ja EUDAT, ne on EU-rahoitteisia. Ja siellä on takana Open Area ja vastaavia yhteisiä organisaatioita eurooppalaisella tasolla. Ne on datapalveluita, repositoreja, siellä voi jakaa dataa ja näin poispäin. Suositellaan käytettäväksi jossain EU-hankkeessa ja tarjotaan myös ihan muillekin tutkijoille käyttöön. Ei ole pelkästään EU-hankesidonnaisena. Sitten on oikeastaan se, mikä on ATT:ssä lähinnä, on tämä kansalliset palvelut, joista IDA on säilytyspalvelu. Mahdollisesti. Siinä on jaettu akatemialle ja yliopistolle kiintiöitä, joita sitten kukin organisaatio jakaa omille tutkijoilleen. Ja näin poispäin soveltuu semmoiseen käyttöön, jossa sitä dataa halutaan jossain määrin jakaa, joka ei ole aktiiviprosessointivaiheessa. Näin se aktiiviprosessointiin se on, siinä on joitain rajapintakysymyksiä, tämmöisiä teknisiäkin asioita. Mutta semmoisia datoja, jotka alkaa olemaan jo siellä niin kuin lähes arkistoinnissa, niin sen tyyppisiä datoja voi laittaa sinne. FinOnto on ontologiapalvelu, siellä on niin kuin tunnisteita ja muuta. Etsin on metadata-palvelu ja liittyy siihen, että millä tavalla niitä datasetteja voidaan sitten etsiä. Itse data voi sijaita tutkimuslaitoksen yliopiston organisaation omissa repositoreissa, mutta metadata tallennetaan etsimeen, niin se data löytyy sieltä, oli se nyt sitten julkaistu missä tahansa se itse data. Eli se ei tarkoita, jos tieto on etsimessä, niin se ei tarkoita sitä, että datan pitäisi olla tässä kansallisessa palvelussa. Avaa on sitten datasettien jakamisen ja julkaisemisen palvelu. Tieteenalakohtaisia palveluja on kielipankki ja sitten AILO, joka on yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston
ansiokas julkaisu- ja aineistoportaali, johon sit liittyy paljon tämmöisiä palveluita suoraan tutkijoille, joita tutkijat voi sitten hyödyntää. Ihan erinomainen esimerkki siitä, miten tämmöinen niin kuin tietonalakohtainen palvelu, datapalvelu, pistetään pystyyn. Sitten on rinnakkaisjulkaisuarkistot Teseus ja Doria, ja näitä voi tällä hetkellä käyttää, mutta tosiaan tällä puolella on kehitystä menossa. Mut muutama sana niin kuin avoimuuden edistämisestä. Eli tämä omistajuus ja käyttöoikeudet on sellaisia asioita, joista pitää aina sopia. Ja niissä esimerkiksi yliopistojen ja tutkijoiden välillä käydään jonkun verran nyt keskustelua, että miten nämä yliopistoissa syntyneet datasetit, kuka ne omistaa ja minkälaiset käyttöehdot yliopistot saa ja kuka vastaa henkilötietojen osalta näistä rekisterivelvoitteista, koska siihen dataan sisältyy sitten myös se joissain tapauksissa erityyppisiä tasoisia velvollisuuksia, varsinkin silloin, jos siellä on henkilötietoa mukana. Lisensoinnit ja kuvailut, eli nämä on hyödyllistä laittaa niin kuin esille se, että millä ehdoilla se data annetaan käyttöön ja kenelle. Ja sitten nämä kuvailutiedot, jotka koskettaa sitä dataa, että mitä se data on ja näin poispäin. Tämä kuvailutieto on tämmöinen niin kuin aika, se on kasvava tutkijalle vähän semmoinen niin kuin ylimääräinen juttu, koska se ei ole hänen työnsä tuotos tai tulos varsinaisesti, vaan liittyy siihen jakamiseen. Ja siihen liittyy myös tutkimusrahoitus jossain määrin, että jotkut tutkimusryhmät on viestineet vähän semmoista, että he tekisivät näitä datasetteja ja jalostaisivat niitä ja jakaisivat niitä, mutta kun heidän rahoitus siihen projektiin ei sisällä tavallaan sitä. He tekevät sen, mitä he ovat siinä projektisuunnitelmassa luvanneet, mutta heillä on paljon dataa, joiden jalostamiseen pitäisi käyttää aikaa ja nämä kuvailut ja muut hoitaa, jotta muut sitten voisi niitä ottaa käyttöön, mutta koska ne ei sisälly siihen projektiin, niin ei he käytä aikaa siihen. He menee seuraavaan projektiin ja tekee sitten seuraavat jutut ja näin poispäin. Sitten on tietysti nämä julkaisu- ja tallennuskanavat. Näitä tallennuskanavia on aika paljon ja ne voi olla, niissä on niin kuin hyviä ja huonoja ja joihin liittyy käyttöehtoja ja kaikkea muuta. Mä olin näistä kuuluisista pilvipalveluista ja sanon, että lukekaa ne käyttöehdot, ne on kauhean puisevia ja pitkiä ja amerikkalaista kummallista tekstiä, mutta lukekaa ne, ja jos rupeaa ahistamaan, niin älkää panko sinne. Tai jos ette ymmärrä, mitä ne tarkoittaa, niin kysykää niistä. Niissäkin yritetään auttaa, että mitä ne sitten on. Mutta ne ei ole varsinaisia julkaisu- ja tallennuskanavia oikeasti tämmöiselle jäsentyneelle tutkimusdatalle tai julkaisutiedolle oikeasti, koska ne on enemmän tämmöisiä useimmiten tämmöisiä sosiaalisen median välineitä ja näin poistaa. Ja sitten on palveluinfrastruktuuria, alkaa olemaan, niin sitä kannattaa sitten hyödyntää. Sitten muutama sana siitä, mitä ATT-palveluiden osalta on ikään kuin tulossa ja näköpiirissä nyt tässä ihan lähiaikoina. ATT-hankkeessa tehdään tämmöistä viitearkkitehtuuria, joka on omalla tavallaan tietohallinnollista duunia, mutta yritetään kuvata sitä aluetta, jossa tätä avointa tiedettä tehdään toiminnan, niiden tietovarantojen, järjestelmien ja sitten osittain, no aika vähän, mutta kuitenkin ehkä viitaten niin kuin jonkun verran siihen teknologiaan. Näillä neljällä osa-alueella piirretään tämmöistä viitearkkitehtuuria ja yritetään hahmottaa niitä asioita, joita pitäisi tehdä, mitä kehitysprojekteja kannattaisi käynnistää ja missä on semmoisia ongelmakohtia tässä kokonaisuudessa. Tämä on ministeriön vetämä pikkuinen projekti, joka tässä nyt syksyn mittaan tulee keskusteluihin sitten. Avoimen tieteen osaajakoulutus lähti tällä viikolla käyntiin. Jonkun verran teistäkin saattoi olla siellä paikalla. Tietokäyttöön projektit on tämmöisiä erillisrahoitettuja, jotka alueellisesti sai ministeriöltä rahoituksen. Siellä puhutaan tästä linkatusta datasta, vaikuttavuudesta, rinnakkaistallentamisesta. Suomen pitäisi olla, tämä projekti pyrkii, Jyväskylän yliopiston projekti pyrkii viemään Suomen rinnakkaistallentamisen mallimaaksi. Nopea siirtyminen avoimuuteen on yhden projektin otsikko, pyritään ketteröittämään sitä avoimen kulttuurin löytymistä
ja avoimuuden lisäämistä innovaatioekosysteemissä Seinäjoen ammattikorkeakoulun kehittämishanke. Tämä on yksi tämmöinen osa-alue. Näiden aikataulut on vähän erilaisia, mutta niitä on sitten vuoden osalta sitten rajoitettu. ATT:ssä on kehittämisprojekteja, niin kuin Tuuli, josta tässäkin on seminaarissa on vähän enemmän juttua. Ja pitkäaikais saatavuuden palvelu Passi, joka on sitten se kansalliskirjaston projekti. ATTX on tämmöinen projekti, joka on, se ei tavallaan näy välttämättä tutkijoille silloin, kun, jos se on käytössä ja kaikki on hyvin. Se on tämmöinen brokeripalvelu, joka pyrkii integroimaan tietoja järjestelmien välille ja pitämään kurin ja järjestyksen siinä, että millä tavalla niin kun, nämä tietotekniset härpähtimet keskustelee keskenään. Mutta se on esiselvitysvaiheessa tämä projekti. Ja se nyt selviää, lähteekö se käyntiin niin toteutuksena sitten vai ei, sitä ei ole vielä niin päätetty. Olemme siinä kuitenkin aika syvällä siinä, minkälaista arkkitehtuuria sitten tehdään. Metadata-editori on yksi kansalliskirjaston projekti. Sekin, niin sitä tarvitaan siihen, että nämä metadatat ja muut saadaan pyörimään kunnolla. Mutta oikeastaan tässäpä tämä alkaa olla. Aika paljon on tässä avoimen tieteen palveluidenkin puolella kulttuuriasioista kysymys siitä, että me hyödynnetään niitä ja käytetään ja pyritään avoimesti kehittämään niitä, joten ATT ottaa kyllä niin kuin kommentteja ja ideoita ja impulsseja ja osallistumista ilomielin vastaan. Ja lisätietoa löytyy avointiede.fiista tai openscience.fiista tai semmoista toi sähköpostikin ja oikeastaan näin. Nyt olisi mahdollisesti aikaa kysymyksiin. Kiitos Ville. Kysymyksiä ja kommentteja? Nyt meillä oli todellakin aikaa keskustelua. Tuntuu olevan kovin tyhjentävä esitys. Siellä.